semmonen lippu. Tämmönen kivikasam saa. Täällä on ilmeisesti saadaan luolamaalaksi. Tää tosi korppuuha. Mun koira. Tuohon koira näyttää. Ihan jillistynyt. Tykkää tämmöstä luosta. Mä mietin, että tähän tuli joku... Se nuuhkii aika tarkasti. Vähän lepiä vähän sen. Pitää se lopettaa ensin. Jumalauta. Se on temppukoira. Oliko teillekin vuosilainen tosta? Joo. Joo, luolamaalauksia, kyllä. Promptia aikaisia. Tuolla maalaksi. Onks tää mun? Tää on mun menkin. Tuossa vasemmalla ainakin. Wonderful discovery. This Bronze Age Mistä se on? painting